Silloin puhelin kiinni. Pitihän se arvata. Mä hölmö uskoin, kun Markus sanoi, että siihen voi tästä lähteä aina luottaa. No, älähän nyt. Kerranhan sitä nyt vaan sulhanen myöhästyy häistä. Tai jättää tulematta. No mitä syytä sillä olisi semmoista tehdä? Ei joku yksi syy. Se on muuttanut mielensä. Sä tiedät itsekin, että toi ei ole totta. Mistä minä tiedän, kun en mä edes näe sitä koskaan, kun se on koko ajan siellä klubilla sun kanssa. Mä nyt oon ainakin ihan varma, että Markus rakastaa sua. Vai niin? Odotellaan nyt kaikessa rauhassa vaan tässä. Kauanko me odotetaan? Päivä vai viikko? Voitteko käydä kertomassa vieraille, että häät on peruttu? Kiitos. Hei. Enkä mä pahasti myöhässä. No siis kesti varmaan puoli tuntia päästä ulos tuolta keskustasta. Ja sama ruuhka jatkuu koko matkan. Sä lupasit, että sä enää teet tällaista. No anteeksi. Oisit kuullut, kun mä rukoilin ja uhkasin tota kuskia, mutta kun nopeusrajoituksia on noudatettava. Miksi et sä sitten lähtenyt ajoissa? Anteeksi, Elina. Tää on tasan viimeinen ikävä juttu, jonka mä sulle järjestän. Sä oot sanonut noin vaikka kuinka monta kertaa. Mä rakastan sua enemmän kuin mitään muuta tässä maailmassa. Mä teen mitä tahansa, kun vaan tuut mun kanssa tonne alttariin. Elina, mennäänkö naimisiin? Mennään. Taitaa olla häät tulossa. Jumalan kasvojen edessä ja näiden todistajien läsnä ollessa kysyn sinulta, Markus Erik Ekholm, tahdotko ottaa Elina-Marianna Taalasmaan aviovaimoksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta sekä hyvinä että pahoina päivinä aina kuolemaan asti? Tahdon. Jumalan kasvojen edessä ja näiden todistajien läsnä ollessa kysyn sinulta, Elina-Marianna Taalasmaa, tahdotko ottaa Markus Erik Ekholmin aviomieheksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta sekä hyvinä että pahoina päivinä aina kuolemaan asti? Tahdon. Rukoilkaamme sen liiton puolesta, jonka merkkinä tämä sormus on. Suo tämä morsiusparin solmia avioliitto pyhän tahtosi mukaan. Anna heidän ylistää sinua ja palvella toisiaan elämänsä kaikkina päivinä. Te olette nyt ottaneet toinen toisenne aviopuolisoiksi ja tunnustaneet sen julkisesti Jumalan edessä ja näiden todistajien läsnä ollessa. Julistan teidät mieheksi ja vaimoksi aviopuolisoiksi.
Oho, olipa hyvää. Ullan reseptin mukaan tehtyä. Minä olin vieläkin niin jännittynyt, etten pystynyt syömään juuri lainkaan, mutta täytyy sanoa, että kyllä tämä maukasta oli näin arkiseksi ruuaksi. Voi kiitos. Kattokaa nyt tota häärparia. Siis ihan kuin suoraan sadusta. Talotäikyrithän vois ruveta sivutoiminaan järjestää vaikka häitä. Tykkäättekö niin? Totta kai. Siis nämä koristeet ja kaikki. Aivan ihania. Niin, ja entäs ruoka? Just Jaanalle sanoin tuossa, että en ole koskaan syönyt näin hyvää karjalanpaistia. Ja sehän se salaisuus just on, että pystyy tämmöisestä arkisesta ja tavallisesta lohtimaan jotain näin juhlavaa. Mä en kyllä kanna sua sitä himaa. No enköhän mä tolpillani pysy. Saas nähdä, milloin se Elinakin rupeaa lapsenlapsia tehtailemaan. No, odottelisin nyt tätä ensimmäistä ihan rauhassa. Tossa olisi vähän esimakua. Aha. No mitenkäs päin tätä katellaan? Tossa. Tuleva Taalasmaa. Ai. Toivottavasti sitten tulee tyttö, niin siitä tulee varmasti ihan yhtä kaunis kuin äidistänsäkin. Joskus on oikein hävettää, että ihmiselle suodaan yhdellä kertaa näin paljon onnea, että on tyttären häät ja lapsenlapsi tulossa. Tämähän on Sauli. Tää näyttää ihan Saulin ultraäänikuvalta. Niin, ne on ihan hirveän samannäköisiä yhdessä vaiheessa kaikki. Eikä oo. Meidän lapsi on kaikkein kaunein. Pappikin puhuu niin kaunista, että tuli ihan itku. Kiitos sulle, Ulla. Sä oot järjestänyt kaiken aivan loistavasti. Pientähän tää nyt on siihen verrattuna, miten onnelliseksi te kaksi olette minut tehnyt. Ainakaan nyt mieleeni tästä jokainen hetki. Tää on niitä elämän kohokohtia. Mä olin kyllä ihan epätoivoinen, kun sä viivyit niin kauan. Mä olisin raahautunut alttarille vaikka pääpaketissa ja jalat poikki. Muista, mitä me luvattiin. Rakkautta ja uskollisuutta. Sekä hyvinä että huonoina päivinä. Aina kuolemaan asti. Kyllä kaunein morsia, mitä mä oon ikinä nähnyt. Pitäisikö Kaaso seuraa mun armoallinen? Sulla se pitää käydä vähän puuteroimassa nokkaansa.